Tapasin äsken mukavan pariskunnan. Missä? Metsässä. Siis ihmisiä? Ei, kun antilooppeja. Tietysti ihmisiä. Oikein mukava keski-ikäinen pariskunta. Ihan niin kuin me. Sitten he eivät ole keski-ikäisiä. Ovatpa. Keski-ikä tarkoittaa elämän keskikohtaa. Ihmiset eivät elä 150-vuotiaiksi. No, me olemme kypsässä keski-iässä. Emmekä ole. Sinä olet vanha ja minä olen muinaismuisto. Saivarrellaanko me tästä koko loppupäivä? No siitä vaan, jos niin haluat. Me emme elä enää kauan. Parasta puhua asiat selviksi. Minulla on loppusuora edessä. Elämä jatkuu. Eikö jatkukin?